Bana, hieno voitto 2-0 täällä Tapiolassa. Kerro vähän pelistä. Joo, oli tosi tärkeä voitto. Kyllä kaikki tiedosti, että tämä peli niin sanotusti piti vaan voittaa. Ja ihan alku 50 minuuttia Jaro piti liikaa palloa ja me vähän juostiin perässä. Ei ollut sille täydellinen peli alku, mutta puolustettiin tiiviisti. Meillä oli joukko aika hyvin, ei ennätty mitään niin maalipaikkoja Jarolle. Sitten me päästiin aika nopeasti onneksi sen alun jälkeen niin peliin mukaan. Eka saatiin muutamia riistoja, siitä nopeita hyökkäyksiä. Sen jälkeen me saatiin myös meidän pallohallintakin pikkuhiljaa kuntoon. Ja kyllähän sitten loppupeleissä niin eka puoli, joka oli ihan sen alun jälkeen niin aika meidän hallussa. Ja luotiin pari-kolme semmoista todella hyvää maalipaikkaa. Ei niistä sitten saatu maalia. Ja tietysti sitten peliluonne muuttui tuon vesisateen Salamoinin ukkosen takia aikamoisesti tokapuolella. Ei sitä ehty kunnolla aloittakaan, kunnes tuomari sitten käski meidät koppiin. Ja vähemmäksi puoli tuntia siellä oltiin. Pumpattiin kyllä semmoista fiilistä niin kuin toinen toisimme siellä kopissa, että nämä on just niitä pelejä, kun muistetaan joskus jälkikäteen, että Salamoa ja vettä tuli niin kuin välillä niin paljon, että ei niin kuin pysty enempää taivaalta tulee vettä. Nämä pitää niin kuin voittaa tällaiset pelit sitten on vielä makeampaa muistella jälkikäteen, että missä on ollut mukana. Kyllä se näkyy, kyllähän me oltiin niin kuin selkeästi parempi sen vesisateen jälkeen. Maalit tuli tänään erikoistilanteesta loppupeleissä, mutta hyvä niin. Ja tärkeää oli myös nollapeli. Me ei annettu juurikaan maalipaikkoja Jarolle ja pidettiin nolla pitkästä aikaa, mutta se on myös erittäin tärkeää, koska meillä on tehty viime aikoina liikaa maaleja. Kaiken kaikkiaan niin, upea suoritus. Oltiin niin kuin vahvoja henkisesti kaiken niin kuin keskeytysten jälkeen ja muuta. Ja pelaajat kyllä näytti niin kuin semmoisen hyvän valmistautumisen tähän peliin. Ja mitä pelin sisällä tapahtui, niin mentaalinen jotenkin semmoinen kovuus näkyi sieltä. Me ei annettu tänään muista Jarolle niin kuin mahdollisuutta viedä pisteet pois Tapiolasta. No niin, Sampo, onnittelut voitosta ja kesäkuun pelaajat itsellistä. Minkälaiset fiilikset? No voitosta nyt päällimmäisen tietenkin tosi hyvät fiilikset. Tärkeä voitto. Saatiin tärkeät 3 pistettä jännä hieno peli, että vähän tulee vettä, mutta me saatiin mun mielestä vaan siitä niin kuin energiaa, että peli pantiin vähän poikki ja saatiin hyvä aggressiivi loppuun vielä. Mitä tosiaan, kun puhuit tuosta, että ottelu keskeytettiin hetkeksi, mitä pukuopissa tehtiin sen ajan? No ei siinä, keskityttiin siihen, että ollaan valmiina heti kun alkaa, että ollaan niin henkisesti kuin fyysisestikin valmiina, että kun peli pärähtää käyntiin. Ja mun mielestä me oltiin nimenomaan siinä parempia tänään, että se kääntyi siinä sitten meille. Vierassa sunnuntaina MyPa vastaa, miten ne voitetaan? No eiköhän se ihan tuolla niin kuin omalla pelillä hoideta, että meillä on hyvä viikko tässä aikaa palautua tästä pelistä ja puida vähän uutta siihen peliin ja keskittyä siihen peliin, että mä luulen, että me ollaan tosi nälkäisiä siellä vieressä. Kerro vielä loppuun, tosiaan voitit sen kesäkuun palkinnon. Mikä se palkinto oikein oli? Se oli tuommoinen lautanen, Tapio Virkkalalle lautanen.